Moi! Olisiko teillä hetken aikaa puhua tukaritoiminnasta? Tässä vähän, mitä tukarit tekee. Hei Pena! Nyt me tänne! Käsi! Ja missä me autetaan? Kioski täällä! Joo. Moi. Moi. Mitä teillä on myynnissä? Omena ja päärynää. Voisin ottaa 2 päärynää. Joo, 40 kappale. Niin kallista. Stop. Ei se nyt näin paljon oikeasti maksa. Euron kappale. Okei, mä otan 2 päärynää. Kiitos. Jos et aina jaksa pukeutua perusvaatteisiin, niin ehdotaan järjestetään myös pyjamapäiviä! Se on jo aina yksi. Mitä sulla menee? No vähän huonosti, kun mua kiusataan eikä mulla ole kavereita. Mut hei, sä voit olla meidän kaveri. Okei. Jos sä tunnet olla yksinäiseksi, sä voit aina tulla yttelemään meille tukareille. Tässä kohtaa älä 6-7-vuotias, vaan me pyytää anteeksi. Hei, älä tee näin. MC koppa kuoriainen. Koppa kuoriainen. MC koppa kuori. Tässä kohtaa pyydä tuolta anteeksi. Vittu meni. Täällä ei oo kahvaa. Mitä mun pitää tehdä? Mitä sä tee? Mitä sun pitää tulla nyt jo? Ei sun pitää oitella. Oi aina yksi. Me tarvitaan niitä blueberries. Blooper. Noin, se oli hyvä. Hämpet sen jälkeen kun sut heitettiin veteen. Mahtavaa! MC koppa kuoriainen. Koppa kuoriainen. Sarvet pystyssä näyttää. Tukarit kiittää ja kuittaa.